me saadaan se palvelu, mitä me toivotaan, ja heti. Meidän päätoimiala on jälkiasennushissit, eli hissittömiin taloihin tehtävät hissit. Me ollaan pääkaupunkiseudun suurin toimija siinä lajissa. Meillähän tämä hissi- ja huoltoyritys on valtavan tärkeä yhteistyökumppani, koska meidän maine ja oma liiketoiminta perustuu siihen, että ne meidän tekemät hissit toimii hyvin ja ihmiset pitää niitä luotettavina, turvallisina ja hyvin hoidettuina. PM-tekniikka on täyden palvelu ovitalo ja me toimitamme nosto-ovia omalla Flexdoor-tuotemerkillä sekä yksityistalouksille että teollisuuteen. Me haluttiin parantaa entisestään meidän palveluja ja mikä meitä oikeastaan puuttui, niin oli tämmöinen huoltopäivystys. Ja Lift 24 ansiosta niin sit ollaan pystytty tarjoamaan asiakkaalle huoltopäivystys 24/7 ihan vuoden jokaisena päivänä. Durofix Oy on pieni kokoinen kiinteistösijoitusyhtiö. Hankitaan ja hallinnoidaan omia kiinteistöjä ja hankitaan niitä lisää, jos on mahdollisuus. Lifti 24 periaatteessa asentaa meille uusia nosto-ovia, jos on tarvetta. Huoltaa kaikki vanhat nosto-ovet, myös sähköiset ja käsikäyttöiset ja tavarahissit niin kuin tuolla Helsingin puolella olevissa kiinteistöissä. Kun me ryhdyttiin Lift 24 kanssa yhteistyöhön, niin meillä oli pieni huoli siitä, että onko se liian pieni tekijä meille, koska meillä on aika paljon näitä hissejä. Mutta onneksi meidän huoli oli aiheeton. Lift 24 on ollut riittävän suuri. Ja siinä on se hyvä, että me on koettu, että me ollaan tärkeä asiakas ja meistä ja meidän laitteista pidetään huolta, että ne on heillekin tärkeitä. Jos asiakas soittaa suoraan nosto-ovihuoltoon, niin saman päivän aikana on käyty paikan päällä kuitenkin. Et se on niin kuin pääasia, että suurimmaksi osaksi kaikilla pitää nuo ovet kuitenkin toimia, että saa tavaran sisään, tavara ulos. Nyt tämän 3 vuoden kokemuksen jälkeen niin voin kyllä hyvin lämpimästi suositella muillekin, esimerkiksi nosto-ovitoimittajille, eli 24 Oy-palveluita.